Tämä oli taas astetta isompi projekti, eli jos haluat hyppiä kohdasta kohtaan, videon kuvauksesta löytyy timestampit. Eilen oli se takatalvipäivä ja nyt heti aamulla taas tämmönen ihan tyyni. Ei muuta kuin uitellaan taas muutama. Oon sosiaalisessa mediassa pitkään ihaillut kotimaisten vieheenvalmistajien norssi- ja muikkuvieheitä. Siis tasureita ja vaappuja. Nyt mä haluaisin kokeilla itsekin, mitenkä se kalannahkalla päällystäminen onnistuu. Tää videohan ei ole mikään tutoriaali, vaan enemmänkin vlogi, miten tää meni. Ja lopuksi vähän ynnäille, että mitä tehdään seuraavalla kerralla paremmin ja näin. Talven aikana tuli useampi runko veisteltyä tämän kaltaisia projekteja varten odottamaan. Ja lisäksi tilasin kourallisen 90 millin velhovaapun aihioita ja muutaman 115 millisen aihion. Näistä 90-sistä tulee yksi koukkusio. En viitsinyt ruveta lankalaitteeseen näille asetuksia säätämään, kun nämä tekee käsinkin nopeasti. En muuten ole valmistanut yksikoukkuisia vaappuja koskaan ennen. Jostain keksin, että kevyt painotus keskelle vatsan puolelle voisi auttaa vaappua kestämään vauhtia paremmin. D4-luokituksen veneliimaa, painotus ja viilut perään. Sellainen tekele. 24 tuntia odottelua ja ylimääräiset liimat ja viilut pois. Tässä on niitä 115 millisiä aihioita. Sitten sinne marinoitumaan. Neljä dippausta tällä kertaa pohjalakaksi. Elikkäs kaikkiin aihioihin kevyt hionta ja sitten alkaa pohjamaalaus. Vatsapuolelle kuulto valkoinen. Selkään sekoittelin limeä kultaa, harmaata ruskeata. Ajattelin, että se saa olla helposti astetta vaaleampi väri kuin se aito, kun se tulee kuitenkin sieltä nahkan alta. Joku sanoi, että naarasnorssin mätipussi näkyy kalan läpi, jos tarkkaan katsoo. Ja sitten jos tarkkaan katsoo aitoa kalaa, niin vatsan puolella kyljissä on havaittavissa violetin sävyä. En tosin usko, että tämä maali näkyy valmiissa vaapuissa, mutta maalataan se silti. Sitten pitää saada se musta rantu, joka korostaa sen kirkkaimman kohdan. En ruvennut sapluunaa tekemään, kun tässä projektissa on niin monta erilaista vaappuaihiota. Joo. Sitten alkaa se eniten aikaa vienyt vaihe eli päällystys. Tämä vei monta ja taas monta päivää. Aina kun kävin pajalla touhuamassa, otin vain muutamia kaloja mukaan, ettei tarvinnut aivan tolkuttoman pitkiä pätkiä olla työskentelemässä tämän projektin parissa. Homma meni niin, että ripustin kalat kuivumaan pienen lämpöpuhaltimen viereen ja tunnissa kahdessa ne olivat esikuivanneet niin, että nahkan pinta oli kuiva. Jokaisesta kalasta evät ja pyrstö talteen,
Pyrstöähän näin vaappuihin ei tule, mutta kahtia leikattu pyrstö on vähän niin kuin 2 evää. Sitten irrotin nahkat ja rapsuttelin pois sen irtonaisen, mikä oli lähteäkseen. Tämän jälkeen nahkat saavat kuivaa vielä hetken sanomalehden välissä ja juuri ennen liimausta rapsuttelin viimeisetkin lihat ja kudokset pois. Päille sama, eli rapsuttelin suurimmat roinat pois ja sitten laitoin ne takaisin tuonne lämpöpuhaltimen viereen. Ensimmäistä päivää varten olin dipannut muutaman pohjamaalatun Aihion Cabin Heart lakkaan ja nahkan liimaukseen käytin Uhun Old Blast liimaa. Tämä osoittautui hyvinkin huonoksi yhtälöksi, koska nuo Uhun Heart ja Old Blast liimathan sulattaa Cabin lakkapintaa, joten liimatessa huomasin, että pohjamaali lähtee liikkeelle ja lopputuloksesta tulee epäsiisti. Seuraaville päiville dippasin pohjamaalatut vaaput Cabin vesilakkoon ja käytin liimaukseen 5 minuutin 2-komponentti epoksiliimaa. Ja tämä osoittautui paremmaksi ratkaisuksi. Kaikki nahat ja päät pyyhkäsen asetonilla, jotta saataisiin rasvat ja epäpuhtaudet pois. Ja heti perään pyyhkäisi kuivalla paperilla, ettei asetoni ala valkaisemaan nahkan väriä. Useamman kun näitä päällysti, niin tajusi, että tuo 5 minuutin kovettumisaika riittää hyvin 2-3 nahkan liimaamiseen kerrallaan. Tietty, jos kellosta katsoo, niin uskaltaisin väittää, että yhden vaapun päällystäminen päällä ja nahoilla vie helposti sen 1 tunnin. Tässä vaiheessa ei tarvitse paljon painella tai pitää nahasta kiinni, mutta välittömästi heti kun liima muuttuu tarttuvaksi. Toinen puoli onnistui vielä paremmin. Sitten pitäisi löytää oikea pää oikealle vaapulle. Suurimman osan päästä liimasin samalla 2-komponenttiliimalla, kunnes kyllästyin siihen 5 minuutin aikaikkunaan ja huomasin, että tämä Loctite on aika passelia kamaa. Liimaa levitetään vain toiselle pinnalle ja painetaan 5-10 sekunnin ajan ja se on kiinni ja lujaa. Sama liima oli hyvin kätevä muuallakin, jos joku reuna jäi repsottamaan. Kolme lakkausta takana ja napsin nuo yksikoukkupaikkaisten hännät pois. Pikku hionnat varsinkin tonne niskan ja kaulan alueelle. Sitten lisää lakkauksia.
Ennen maalauksen aloittamista ajattelin hahmotella silmien paikkoja. Näitä sitten availlaan uudestaan näitä silmien paikkoja, mutta onpahan joku käsitys taas, että mihin ne on sitten tulossa. Hellävarainen hionta maalattavalle pinnalle. Kuvasta on hyvä luntata tuota väriä. Eli selän pohjaväriksi tarvitaan ekaksi tummanruskea. Joo. Tää olikin huono ratkaisu, kun tästä ei näe mitään. Kaadetaan se tuohon toiseen. Turkoosia ja sitten limeä. 10 tippaa kuusen vihreätä ja mitä harmaata sitten. Kultaa sinne. Tää vois kyllä tehdä varmaan paljon helpommin. Niin varmaan vois. Mitä sä nyt sohlaat niitten värien kanssa siellä? Joo. Tällä täytyy tehdä se koemaalaus. Multa löytyy monenlaista verkkoa, mutta tämä oli tähän paras vaihtoehto. Ja maalasin sillä suurimman osan näistä. Hento valkoinen ja sen päälle se mun sekoittama väri. Niskoihin ja peräpuolelle laitoin hieman tummanruskeaa. Tiesitte kumpi näistä verkoista olisi loppupeleissä ollut parempi. Toi on niinku ehkä vähän teollisemman näköinen ja taas niinku aidomman näköinen tää oikeanpuolimmainen. Vatsoihin vedin peittävän valkoisen ja sen päälle helmiäisvalkoisen. Muutamaan hifistelin vielä suomut vatsapuolellekin. Tuli vähän niinku suomut.
Sitten odottelin taas 48 tuntia ennen liotin lakalla lakkausta, ettei lakka sekoittaisi tai valuttaisi näitä vesiohenteisia maalauksiani. On hyvä havaita, että selkävärissäkin on 3 eri maalikerrosta päällekkäin, ja jos ne sekoittuisivat, se olisi katastrofi. Se on opittu käpin lakoista kantapään kautta ja päätä seinään hakkaamalla, että kun lakkaustilassa kosteusprosentti menee yli 55%, niin alkaa tulla ongelmia. Esimerkiksi tuo värin valuminen, halkeilu tai kirkas foliopinta saattaa saada valkoisen mattahuurun. Omalta pajalta löytyy ainakin 3 kosteusmittaria. Evät liimasin tällä aiemmin mainitsemallani Loctitella. Eli sivelen toiselle pinnalle painetaan 5 sekuntia ja se on kiinni. Eli 5 evää per vatsapuoli. Olihan siinä liimaamista kerrakseen. Aidalla norssilla on vaaleanpunaiset spotit evien juuressa, joten tuumasta toimeen. Tämä ei kyllä lopputuloksessa hirveästi näy, kun pitää tummalla vielä tehdä evien juureen korostus, että niistä saadaan sulautuvamman näköiset. Taas muutama lakkaus. Tiesin jo silmän paikkoja mallaillessa, että ahdasta tulee olemaan näiden leukalappujen kanssa. Melkein kaikki leukalappu piti erikseen leikellä tai viritellä. Nämä 90-set aihiot eivät olleet ennestään tuttuja, joten mulla oli pari ylimääräistä runkoa jemmassa ja sahasin niihin laput ja kävin testauttamassa vedessä ennen kuin aloin näihin leukalappuja sahailemaan. 90-siin vaappuihin laitoin muistaakseni 20, 22 ja 23 millisiä kourulevyjä. Laittaa silmät piiloon, nokkalenkin piiloon, ne ei hämää sit siinä. Sitten katsoo rungon mukaan, että se turpalevy on keskellä runkoon nähden. Jos katsoo silleen, että täällä on nämä silmät ja toi nokkalenkki, niin se on helposti hämää ja se on vinossa se uintilevy. Täältä löytyy itse valmistettu propionaattiliima. Joulukalenteri numero 17 löytyy video tämän valmistuksesta. Niin, sitten piti tätä LV1 kokeilla pintalakkaukseen.
Mä muutama viikko sitten tän avasin, kun piti niitä kiiski- ja ahvenvaappuja dippailla, mutta eihän ne mahtunut sisään tonne. Otti leukalappu tuohon kiinni. Mutta nämä saattais mahtua nyt. Ja tätähän pitäisi nyt käyttää, että kun on korki avannut, niin se on kuulemma 3 kuukautta ja se on sitten käyttökelvoton sen jälkeen. Joo, on tiukan näköistä, että mahtuuko. Ei. Ei mahu. Joo, ne isommat pitää vetää sitten tuolla käpillä. No tää sai nyt pikku pyrstödippauksen näköjään sitten. No voi sanoa, että on lakattu LV1, kato. Joo. Niin se piti sanoa käpin lakoista tai tästä hardista, mitä käytän, niin useamman kerran kuullut sanottavan, että ai sitä käpin lakkaamista jää sitten, kun kynnellä painaa, niin jälki. Joo, kyllä jää, jos sä vedät liian paksuja kerroksia, että et ole ohentanut lakkaa. Semmoisessa tapauksessa siitä saattaa tulla semmonen pehmeä. Ohentaa lakan, vetää monta lakkausta ohkaisella lakalla, niin saa yllättävänkin kovan pinnan. Ja varsinkin jos sä lakkaat, kun se kosteus on yli 55, niin se ei kuivu oikein silloin, että silloin sitä saattaa tulla pehmeä. Sen takia näitä vaappuja talvella tehdään, että ne kosteudet on alhaiset. Ei tarvi ainakaan harrastepajalla niin koneellisesti kuivattaa ilmaa. Näitä viimeistelylakkauksia tuli tässä tapauksessa 4 dippauksen verran. Listasin pari asiaa, mitä teen seuraavalla kerralla toisin. 1. Pohjamalauksessa vedin joihinkin aihioihin sen mustan rannun liian leveäksi. Lisäksi vatsa ja alakylki saavat olla ihan vitivalkoisia, eli ei tarvitse mitään helmiäisvalkoista väriä. 2. Jättinorssista ei kannata leikata nahkaa huomattavasti pienempään vaappuun, vaan paras lopputulos tulee, kun kala on jokseenkin samankokoinen kuin itse vaappu. 3. Sahaan jo valmiiksi uran nokkalevylle ennen pään ja nahan kiinnittämistä. Näin saan pään kiinnitettyä sellaiseen paikkaan, että nokkalevy ja silmät mahtuvat vaappuun ilman suurempia lisänikkarointeja.
4. En ihan ollut tyytyväinen näihin silmiin, jotka tuli osaan vaapuista. Aluksi ne näytti ihan okolta, mutta sitten ne tummentumistaan noissa loppulakkauksissa. Eihän nämä nyt niin hienoja ole kuin ne ammattilaisten tekemät, mutta ihan ok ensimmäiseksi kerraksi. Ja ensi talvena tehdään lisää. Jos katsoit videon näin pitkälle, niin paina peukkua ja kiitos ja moi.